No niin, Jarmo Kekäläinen, terve pitkästä aikaa. Terve, terve. Mitä siellä täällä on perjantai ja me valmistaudutaan tunnin päästä alkavaan IFK-lukkopeliin. Paljon se kello on siellä paikallista aikaa? No se on 7 tuntia vähemmän. Että täälläkin odotellaan aina, nyt kun ei ole jääkiekkoa täällä, niin aina katsellaan liigatuloksia ja KHL-tuloksia ja kaikkea muuta jääkiekkoa, mitä tällä hetkellä pelataan. Odotetaan jännityksellä myös IFK-matsi. Mitäs korona näkyy siellä teidän arjessa? Se näkyy sillä tavalla, että yhteenkään liikkeeseen tai ravintolaan tai kuppilaan ei pääse ilman maskia sisälle. Ja aika voisi sanoa, säännöllisesti ihmiset pitää niitä jopa ulkona kävellessä, jos on vähänkin ruuhkaa jossain. Et säännöt on tarkat ja tietenkin niistä on pakko pitää kiinni ja eikä se mikään ongelma tietysti olekaan, että yritetään pitää tautikurissa. Näin se menee, samahan se on lähestulkoon täällä, mutta mennään, vaikka jääkiekkoa siellä ei pelata, niin sulla on kiireistä aikaa ollut juuri päätty drafti ja sinä aiheutetti asiantuntijoille pienimuotoisen yllätyksen, että ekalla kierroksella Yegor Chinakovin varaus. Mistä tämmöinen kaveri löytyy? No me ollaan katsottu sitä koko vuosi ja Ville Sireen tietysti tehnyt iso urakan siinä. En matkustanut Venäjällä pitkin poikin, nähnyt miestä kotona ja vieraissa ja haastatellut. Ja tietenkin tänä vuonna oli vähän luksusta tämä, että päästiin katsomaan sitä myös, että miten on kehittynyt viime kaudesta tähän kauteen. Ja aloittanut tosi vahvasti KHL, tehnyt 6 maalia jo 13 peliä muistaakseni. On taitava kaveri, nuori kaveri, joka on kehittynyt nopeita tahtia fyysisesti tässä viimeisen vuoden aikana. Meni yhden draftin läpi, kun oli fyysinen raakille vielä, mutta teki kovat tehot siellä Venäjän juniorisarjassa viime vuonna ja nousi sitä kautta Omskin kovaan miehistöön ja pelaa aika kovia minuutteja tällä hetkellä siellä NHL-valmentajan alaisuudessa. Että me ollaan kyllä kaveri seurattu tosi tarkasti, tosi pitkään ja että nämä ei ole mitään sattumalaukauksia meille ja tietenkin me ymmärretään se, että ja kunnioitetaan jokainen näistä niin sanotusta asiantuntijasta tekee omia listojaan, mutta valitettavasti he ei kovin montaa kertaa näitä kavereita liveenä pääse näkemään ja me taas tehdään sitä työtä juuri sillä tavalla ja siihen listaan me luotetaan. Sanotaan, että tuossa draftissakin koko ajan varmaan te joudutte reagoimaan draftin sisällä, kun ehkä teidän haluama pelaaja meneekin muualle ja näin poispäin. Kuinka paljon, pakko kysyä sulta, että onko se ihan puhdasta tilastofaktaa vai tuleeko siinä jossain kohtaa päätöstä joku tunne tai etiäinen mieleen, mikä painottaa jotain valintaa? No kyllä me koko vuosi periaatteessa tehdään töitä sen listan kanssa, eli me raportoidaan pelaajista, scoutit raportoi joka kerta, kun näkee pelaajan livenä tai sitten videolta ja tekee tarkkaa analyysiä siitä ja nimenomaan se semmoinen projektio siitä, että minkälainen kaveri tästä tulee, niin sehän on se vaikea osa tätä koko projektia tai tämän prosessia, että ei se, että mikä kaveri on nyt, vaan minkälaisen uran se tulee pelaamaan, niin se on aika vaikeaa ja ei kovin eksaktia tiedettä, että ei siinä listaa sitten muutella loppuvaiheessa enää, kun sen kanssa on koko vuosi tehty töitä ja sitä se järjestystä on hiottu, niin sen mukaan mennään sitten, kun drafti alkaa, niin viivalla vedetään yli ja niistä nimistä, jotka on jo varattu jonnekin muualle ja sitten kuka on ensimmäisenä meidän listalla jäljellä, kun meidän vuoro tulee, niin se kaveri me otetaan. Hyvä. Mitäs mieltä sä oot tämän vuoden suomalaisista, suomalaisikäluokasta ja tietenkin pari sanaa korkeammalle suomalaisvarauksella menneestä Anton Lundellista? No siinä vaiheessa, kun pelaajat varataan muihin organisaatioihin, niin mä en saada enää kommentoida heidän vahvuuksia. Eikä näin suomalaisista? Niin, ja mun velipoikahan siellä on Floridassa töissä, että hän on varmaan tehnyt iso uraka sen, että on nähnyt Lundellia, tietysti helppo, kun asuu Helsingissä, nähnyt varmaan useita kertoja. Ja on siellä paljon lupaavia pelaajia Suomessa taas tässäkin draftissa tulossa, ja Anton Lundell tietenkin kärkinimenä iso sentteri ja varmasti hyvä tulevaisuus edessä. Mites nyt, kun alkoi sitten draftin jälkeen heti kiireinen aika sulla edelleen jatkuu ja tuli tällainen, miten sitä Suomessa sanotaan, free agentit
vapautui niin sanotusti, ja te kolasitte suomalaisesta ison nimen Mikko Koivun. Miten tällainen Mikko Koivu, legendaarinen pelaaja, päätyi teidän seuraan? Sentteriosasto on ollut yksi semmoinen kohta meidän joukkueen, että mitä me ollaan haluttu vahvistaa, ja me tehtiin aika isot muutokset tänä kesänä siihen, ja Mikko Koivu sopi siihen erittäin hyvin. Me saatiin Max Domi meidän treidissä, kun me tehtiin Montrealin kanssa kauppa. Josh Anderson, meidän voimahyökkäin laituri, siirtyi sinne, ja Max Domi tuli meille, ja tuo meille lisävoimaa tuohon keskustaan, ja sitten Mikko Koivu kokeneena. Tosi kovana kahden suunnan pelaajana, niin tuo meille paljon kokemusta, ja hyvä rooli on hänelle tiedossa täällä. Että tiedetään kyllä Mikon vahvuudet, ja vaikka miehellä on 37 vuotta ikää, niin se mitä keskusteluja käytiin, niin hänellä on kyllä vahva nälkä edelleen siihen, että hän haluaa näyttää, että pystyy pelaamaan korkealla tasolla vielä NHL:ssä, ja se semmoinen ammattiylpeys, mikä hänestä huokkuu, niin se on yksi niitä isoja tekijöitä, minkä takia me hänet tänne haluttiin. Ja varmasti tuo johtajuutta myös meidän tuonne pukukoppiin, koska on nähnyt ja kokenut paljon ja tietää, mitä voittaminen vaatii. Varmasti tietää, mitä voittaminen vaatii, tuo johtajuutta. Täällä on jo vähän aikaa ihastuttanut teidän pelaaja lainalla oleva Emil Bemström, ja sen hienoja maaleja näkee, että on maalitykki ja tulevaisuus varmasti NHL:ssä. Mitä odotuksia ja minkä takia Emil tuli juuri IFK:han lainalla? Se oli helppo päätös tietenkin. Mies oli, on helppo tulla Helsinkiin ja IFK:han. Ja yksi tärkeä asia tietysti oli se, että me halutaan, että tämmöinen nuori kaveri pelaa ja kehittyy, koska se, että vaikka harjoittelit kuin hyvin ja vaikka se olisi jäällä ja pienen ryhmän kanssa tai vaikka kokonaisen ryhmän joukkueen kanssa, niin se ei ole sama asia kuin kovien otteluiden pelaaminen. Ja tiedän, että SM-liigassa saa kovia pelejä alle ja paljon kokemusta. Ja yksi, mitä Emil kehitys vaatii, on semmoinen kaksinkamppailu, voimakiekossa pysyminen, kokonaisvaltainen pelaaminen, niin SM-liiga on kova sarja pelata. Se on vahva kamppailusarja ja se on just mitä Emil tarvii. Pysyy kiekossa, menee tilanteista läpi, pääsee sinne maalintekoalueelle, koska kutihan on ihan käsittämättömän kova ja tarkka ja näin poispäin. 23 maalia teki Ruotsin liigassa eka vuonna ennen kuin lähti tänne Pohjois-Amerikkaan. Teki 10 maalia meille jo viime vuonna aika rajoitetulla peliajalla ja varsinkin ylivoima-ajalla, koska Tortorellalta ei heru näitä ilmaisiksi tätä ylivoimaa ennen kuin 5-5 peliin sujuu. Et vaikka kyllä varmasti on tällä hetkellä jo meidän parhaita ylivoiman pelaajia, niin sitä jää aikaa pitää Tortorellalta kyllä ansaita, mutta ne oli ne tärkeimmät asiat, semmoinen kokonaisvaltaisen pelaamisen kehittyminen ja kehittäminen ja sitten, että on kaksinkamppailuvoiman kehittäminen, niin hänestä tulee vielä kova NHL-peluri. Kyllä varmaan. Tähän loppuun vielä olisi kiinnostavaa kuulla, että mitä ajatuksia on nyt puhuttu, että NHL alkaisi tammikuussa. Mitä, uskotko, että se niin kuin, todellakin silloin alkoi? Mitä kauhukuvia siinä voi olla? Tai luuletko, että se aikataulu pitää? Mä oon aina optimistinen ja mä uskon siihen, että asiat kääntyy parhaan päin. Ja tietenkin tätä ollaan nyt tässä kahlattu tässä koronassa jo aika pitkään. Että varmasti kaikki olisi valmiita siirtyä seuraavaan vaiheeseen elämässä. Mutta suunnitelmia tehdään tarkkaan NHL:ssä, niin tehtiin ennen tätä kuplaakin ja se meni hienosti. Ja sillä katsotaan kaikkia mahdollisia skenaarioita tällä hetkellä, että miten pystytään jatkaa ja milloin pystytään jatkaa. Ja mä uskon, että kaus 2021 pelataan ja taas saadaan mestari kruunattua tälle kaudelle. Ja toivon mukaan sitten päästään ihan normaalia aikataulussa jo 2021-2022 aloittaa, koska silloin meidän joukkueen pitäisi tulla Suomeen ja pelata Colorado Avalanchea vastaan pari kertaa. Sitä me kaikki toivotaan. Kiitti Keiku tästä ja tsemppii sinne, mukavaa päivänjatkoa. Sulla on vielä päivä edessä. Kiitos ja onnea peliin. Kiitti.